shut up. Synthesize every couch and image like new. Riihimäen yläpuolella. Olemme lähettäneet tutkimusryhmän kartoittamaan Riihimäen yläpuolella. Miehistö on rauha, eikä ole syytä tämä on täällä. Missaatteko te? En tunne tarvetta sen kaltaisen inhimillisen toimintaan. OLE HILJAA! Himlen esenelmi. Himlen esenelmi. Himlen esenelmi. Det här stället kanske inte är så tokigt. Det här stället kanske inte är så tokigt. Har du någon namn? Ja, jag har ett namn. Jag heter Ripulivana.